Ai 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 ai, kanala on palannut. Tätä aikaa veikin viime päivityksen jälkeen. Päiviä on mennyt siihen, että saan GTA toimia, mutta vihdoin ollaan takaisin ja totta. Mitä tuho polttanut? No, en mä nyt ala sen enempää sitten. Mä en nähnyt kattoo heti. Oho. Niin. Käydään kattoo tuhopolttaja tähän. Pitäis pääs karkuun vahingossa. Mitä? Tähän alkoi hyvin. Missä se tuhopolttaja? Mitä sä teet täällä? Ota se ase. Älä. Pysyt maassa nyt. Veitsi alas ja... Noni. Hyvä poika, sä menit suoraan maan alle. Ai kato, panomiehekin tuli jo paikalle. Noni, pistetään sulle raudat. Mitä sä täällä kuule tommosia touhuat? Noi. Kato, no se... Se meni siihen ikuisille unille. No, se alkoi just niin hyvin kuin voi kanalalta olettaakin alkavan, että tota. Tää onpahan nyt suoritettu yksi taas tehtävä. Tää auto ei kyllä käänny enää. No perkule. Eihän tässä kerkiä puhuu teille ollenkaan, kun tää on yhtä menoa nyt. Niin, mä eilenkin käytiin... Oho. 8 tuntia siihen, että mä yritin saamuda toimiin kaikki modit, mitä tähän oli asennettuna. Vähin ne mitään lähtenyt toimiin. No niin, etitään nyt tää sitten. Missä se on? Laitetaan tosta ase käteen. Vai mulla on joku liivikin päällä. Tää kodin omistaja. Jaa, ei sulla mitään sanottavaa. Missä se voisi olla? Mikä tuo? Sorkka rauta. Sorkka rauta löytyy sieltä. Sitä epäiltyä. Sitä mä tässä nyt todistella niin on väliä. Mä taidan pyytääkin vähän apujoukkoja. Saavat tulla ettiin sitä kanssa. Missähän se epäilty voisi olla? Tuskin se nyt tää kaveri on. No, sehän selviää kun lyödään raudat käteen, että oliks se tää kaveri. No ei se kyllä ollut tää kaveri. No tästähän tuli pitkä keissi. Ette te oppojat nähnyt siellä mitään. Missä se voisi olla edes? Käydään nyt tuossa vähän pyörähtää, otetaan pilli pois. No niin, ei löytynyt sitä epäiltyä. Se kerkes niin pitkälle, kun mä ajoin kun mummo tällä vehkellä. Tää ei kyllä käänny enää ihan sillä lailla. Sillä lailla kun pitää, niin. Mikä mä jäin teidän höpöttelyyn? Aivan modeihin. Niin, mä tein kokonaan uuden modi. Modi ton. Mikä tää on? Modikansio ja asentelin uusiksi ne modit, mitä mä löysin ja muistin, että tässä oli. Kyllä tää ainakin nyt paremmin toimii. Niitähän oli jo jonkun verran. Jaha. No käydään kattoo auttaa vähän kollegaa tuolla. Vähän valoja. Ahaa, täällä on tämmönen keissi menossa. Mä suljen tien tästä. Mikä homma täällä on menossa? Onko se tuo sisällä se sun epäiltäs?
tässä säätäjät. Jaa, siellä on joku oma elämänsä sankari. No, mä hoidan tää. Missä se spede on? Onko täällä sisällä? Tuus veke sieltä. Niin. Et halua tehdä yhteistyötä. Mitä toi tekee? Et oo tehnyt mitään rikosta, no et tietenkään. No kokeillaan nyt vielä, jos se siitä herkiäis tulee. Ai sä tiedät sun oikeutensa. No niin, no sut revitään sieltä pihalle ihan just. No annetaan sulle kuin sakko tästä. Niin. Kyllä sä sakot tästä saat, jos et sä tee yhteistyötä ja sä oot jonkun liikennerikkeenkin tehnyt. No. Täältä tulee kuule sun taas sakkos. En mä onneksi et oo karkuun lähdössä, kun sä oot väärin päin koko mies siinä. Koittakaa nyt pojat elää. Ettekö te näe, täällä on poliisihätätilanne? Noni, menkää nyt siitä. Nyt mä luulen, että meidän pitää mennä ihan asemalle ja hakea uusi auto. Kun nää kaksi jää sekoilee tähän, mutta... Eiköhän ne siitä pääse liikkeelle. Tosiaan mä unohdin sanoakin, että meillä on uusia kolautteja. Laitais tuolta uusi auto. Kolautteja! Taas vaihteeksi. Tai ne on semmosia, mitä mulla oli ladattuna valmiit, mutta mitä mä en ollut vielä asentanut. Syystä tai toisesta. Varmaankin kun se SWAT-homma tuli tohon, niin mä jätin nää käyttämättä. Joten saadaan nyt nauttia näistä. Nää on ainakin nää kaksi alkuun ollut todella hyviä. Että on pelkkiä takaa-ajoja ja ampumista, että täytyy vähän yrittääkin pärjätä näitten ihmisten kanssa. Mikä kanalallehan sopii oikein mainiosti, että kanalahan on yksi ihmisrakkaimmista poliiseista, mitä tää kaupunki on nähnyt. Kanalassa on se vika, että se rakastaa liipasintavia enemmän kuin ihmisiä. Pitäisikö meidän ottaa toi alla? No joo, se on siinä tarjolla. Ottakoon se tän tehokkaamman vehkeen. Mikä liivi mulla on? En tiedä. Ehkä asusteet vähän glitsaa vielä, mutta... Mitä pienistä? Totta kai se kaatu koko peli. Mutta otetaan tosta auto alle. En varsinaisesti yllätä, että peli kaatui, kun tässä on ollut niin paljon vakausongelmia. Mutta äkkiä, kun me tästä saadaan poliisi alle. Mikähän se näistä oli? Kolmonen ollut. No ei ollut, mutta kyllä tääkin mulle kelpaa. Ei siinä mitään. Paremmin kuin hyvin. Niin, jatketaan nyt sit vielä. Totta kai se peli kaatuu, kun on valittanut tässä. Että on vähän epävakaa ollu ja... Jaha, no käydään nyt tää kattoo. Epävakaa ollut tää peli päivityksen jälkeen modien suhteen, niin... Varsinais... Mitä te teette täällä? Mikä juttu? Kuka ottaa kuvia ja kenestä? Sinä! Mä olin ihan varma, että sä oot kuvailut täällä. Selvä, ottavat kuvia susta ilman lupaa. No tää on vähän niinku julkinen paikka. Niin tota... Mä tiedän mitä voi tehdä. Mä luulin, että täällä on roolit toisinpäin, että tää äijä on ottanut kuvia tästä muijasta, mutta... Niin? No et sä nyt mun mielestä oot tehnyt yhtään mitään väärin, niin kuin kanallakin sanon.
Tai se oli väärin ymmärrys. Okei. No niin, kiitoksia. Mitä sä nyt oot mieltä? Kelpasko tää sulle? No jos et sä ois halunnut mitään ongelmia ja numeroa tehdä tästä, niin sä et varmaan ois soittanut poliisille. Jees! Koodi 4, eli hommat hoidettu ja takaisin partioimaan. Tää oli ihan pikku, tämmönen kiva pikku piristys tähän väliin. Häh? Mukavia koolautteja nää. Mukavia tehtäviä. Onkohan komea autokin, herranjumala. Ai kun meillähän oli tää mustana aiemmin. Mitäs valoja tässä saa vilkkua? Joo, onhan tässä kaiken näkösi. Mitäs täällä tapahtuu? Täällähän on myynnissä kaiken näköistä. Onkos teillä luvat kunnossa tämmöseen hommaan? Jaha, tässä sulla on myynnissä täällä. Mutta kun tässä ei pysty ihan randomi ihmisillä alkaa juttelemaan. Olisi ihan hauskaa pyytää paperit sun muuta. Ollaan me muuten ammuttu tässä jaksossa vielä? Ei olla ammuttu. Ollaanpa. Ammuttiin me sitä tuhopolttajaa. Niin olikin. Mä en oo, että onks tullut ensimmäinen jakso ihan vahingossa, missä ei oo ammuttu ketään. Ei ollu, huhhuh. Tähän menisi ihan nössöilyks, jos ei ois ammuttukaan ketään. Olisiko keskuksella mitään hommia meillä? Katotaas. Ai täällä kuvataan taas. No käydään nyt kattoon sekin vielä, ettei oo sama nainen. Jos se on sama nainen, niin sitten viedään se putkaan. Montaakin, no ei se tietysti. Mitään väärää viimekskään tehnyt, enkä mä sitä voi putkaan viedä ihan vaan sen takia, että se työllistää mua. Niin on, mä kyllä pyysin sitä poistumaan paikalta, mutta periaatteessa se on poistunut paikalta, jos se on tuolla kuvaamassa. No onko se sama nainen? Ei oo. Oliko se tää nainen? No oli se saman näköinen vähän. Mutta nyt se valittaa. Nyt se valittaa jostain, että joku kuvaa sitä. No, mitäs siinä? Et sä nyt varsinaisesti tee säkään mitään väärin. Noni. Oi niin, eiköhän tässä oo kuvailtu. Ihan tarpeeksi. Läkä sä arvon rouva kiroille poliisille sitten. Kaikki oli pahoillaan ja niin edelleen. Jatketaan tästä elämää. No eiköhän tässä ollut meille tarpeeksi tälle päivälle. Vähän uusia koolautteja ja muita. Ihan siistejä oli. Mä ainakin tykkäsin näistä tehtävistä todella paljon. Viihdyttäviä. Ei ole liian semmosia väkivaltaisia, eikä liian vauhdikkaita, vaan siinä on sopivaa tasapainoa tässä jaksossa. Kanala kiittää teitä, kun kattelitte. Muistakaahan painaa tykkäysnappia jälleen kerran. Ja jos otuus täällä, muista tilata. Toivottavasti teillä on hei mukava viikko ollut ja hyvää viikonloppua. Se on moro.